Tämän Venäjän hyökkäyksen jälkeen Ukrainaan niin on tullut hyvin selväksi energiapuolella se, että jos Suomen energiastrategia, pitkäaikainen energiastrategia, joka on useamman hallituksen ajan voimassa, on ollut kotimaiseen energiaan kannustava ja pois fossiilisista. Ja tietyllä tavalla siinä on ollut ympäristötekijät se ajava, mutta nyt siinä on voimakkaasti myös turvallisuuspuoli. Tämä on oikeastaan ehkä se keskeinen syy, että verrattain hyvin Suomi on pärjännyt suhteessa muihin EU-maihin tässä tilanteessa, koska me olemme lähteneet irtautumaan venäläisestä energiasta. Tämä biopolttoaine on ennemmin kotimaista polttoainetta, mitä ulkomaista fossiilista. Samalla me on pystytty turvata kotimaista omavaraisuutta energiassa. Edustaja Adlercreutz oli täsmälleen oikeassa. Nämä kaikki periaatteessa on eskaloitunut tähän tilanteeseen. Meillä huono tuulivoimatilanne. Sitten molemmat Ringhals on taitaa olla tammikuuhun asti kiinni, ja Oskarshamn taitaa tulla ensi viikolla käyttöön. Eli nämä Ruotsin kaksi yksikköä, jotka ovat vaikuttaneet tähän tilanteeseen. Markkinamekanismiin komissio on luvannut tuoda vuoden vaihteessa uuden mallin, ja oletan, että kun meillä pääministeri on tällä hetkellä Brysselissä, niin he tulevat käymään sitten Eurooppa-neuvostossa keskustelun tästä markkinamekanismin muutoksesta. Se ei ole nopea. Meidän pitää nyt koko ajan mieltää se, että me tarvitaan nopea ratkaisu tähän tilanteeseen, mutta me tarvitaan myös toinen ratkaisu ja tähän markkinamekanismiin. Mä luotan, että pääministeri on sitä ajamassa tällä hetkellä Brysselissä. Herra puhemies, olen edustajan kanssa täysin samaa mieltä. Ja toisaalta, vaikka ehkä eilinen pääministeripuolueen esitys tuli vähän puskista tuossa, niin toisaalta arvostan sitä, että ne nostettiin nyt kunnolla keskusteluun. Koska me olemme ministeriön puolella kyllä valmistellut asiaa useampia viikkoja, ettei tämä ollut meille mikään uutinen. Mutta se, että niin nyt me tietyllä tavalla saatiin liikkumaan tilaa. Täytyy nyt vielä pääministerin kanssa käydä sitä keskustelua, että onko se piikki tosiaan niin reilusti auki, kun eilen kuuli siinä ryhmäpuheenvuorossa. Mutta edelleen korostan sitä, että niin nyt pitää saada nopeita toimia, jolla pystytään puuttua ihmisten arjen kustannuksiin. Ja tämä menee kaiken yläpuolelle. Arvoisa herra puhemies, edustaja Vähämäki kuuluu siihen, voiko sanoa, edustajien kokonaisuuteen, jolla on aina kuunneltavia puheenvuoroja. Arvostan erittäin paljon tuota teidän. Tuossa on erittäin hyvä näkökulma, jota täytyy kyllä pohtia, ja periaatteessa tuo kelluminen periaatteessa hinnan mukaan on hyvin mielenkiintoinen vaihtoehto rakentaa tuota hinnoittelutapa. Se on varmaan teknisesti haastava. Se ei tule ehtiin tähän tilanteeseen, mutta se voisi olla sellainen, jota kannattaisi lähteä EU-tasolla ajaa eteenpäin, koska nämä isot markkinamuutokset niin tullaan tekemään kokonaisuudessa, ja tämä olisi varmasti yksi sellainen, että arvostan erittäin suuresti edustaja Vähämäen näkemystä. Arvoisa herra puhemies, edustaja Mykkänen piti jälleen kerran hyvän puheenvuoron, mutta se, että ei näitä toimenpiteitä ole ruvettu eilisen jälkeen valmistelemaan. Kuten sanoin aiemmin, niin kyllä näitä on viikkoja valmisteltu meillä ministeriön puolella. Ei tämä ollut mikään, tämä on ollut meillä koko ajan valmistelussa ja näitä malleja haetaan, mutta nyt tietyllä tavalla tämä kehystilanne muuttui. Kuten sanoin aikaisemmin sen, että niin olen aiemmin antanut sen, että kaikki toimenpiteet pysyy kehyksen sisällä. Nyt tullaan siihen liikkumaan. Tämä on tietyllä tavalla myös hyvä tieto, että nyt kokoomuksella on halukkuus siihen windfallin, eli tämän solidaarisuusmaksun kehittämiseen, ja arvostan sitä, että kokoomus tulee ulos sillä, että te olette tukemassa sitten windfall-veroa näille energiayhtiöille.
Edustaja taisi viimeksikin kysyä samanlaista kysymystä ja vastasi siihen. Ja huomasin sitten sosiaali- ja mediassa, että kysytte samaa kysymystä sielläkin. Siihen en vastannut sosiaali- ja mediassa, koska ajattelin, että tämä vastaus täällä olisi riittänyt. Seuraavan kerran, jos ei riitä, niin vaikka tuolla kuppilassa kysyy sitä. Meillä on ollut 9, taitaa olla nyt, energianeuvoston kokousta. Olen tehnyt neuvoston kokouksessa esityksen teknisestä hintakatosta tukkupuolelle 2000 euroon. Olen kirjelmöinyt siitä komissioon, olen kirjelmöinyt siitä komissaareille. Kaikki se, mitä on mahdollista, niin on tehty sinne puolelle ja tullaan tekemään. Meillä on erittäin kova halu siihen. Meillä on ihan täysin sama halu sen katon tekemiseen. Ja väitän, että edustamanne puolueen piirissä on täsmälleen sama tilanne.